maatalousseuroissa jo 1930-luvulla alettiin suunnitella emäntäkoulua tälle alueelle. Rakennuksen suunnittelija oli maataloushallituksen arkkitehti Jalmari Peltonen. Tilaa tässä on kaiken kaikkiaan 1386 neliötä ja tämä rakennus edustaa funktionalismia. Emäntäkoulun vihkiäisiä pidettiin 11.8.1940. Maaherra Jalo Lähdensuo lausui näin. Ei vain Keski-Pohjanmaa, vaan koko Pohjanmaa saa olla ylpeä tästä oppilaitoksesta. Heikki Tunkkari, kunnallisneuvos. Hän oli tässä tätä emäntäkouluasiaa viemässä eteenpäin ja sai aikaan sen, että tänne perustettiin tämä kannatusyhdistys, jonka voimin Keski-Pohjanmaan emäntäkoulu rakennettiin. Täältä löytyy pöytäkirjaa. Ja tässä hyväksyttiin kotitalouskoulun rakennuspiirustukset maataloushallituksen arkkitehdin J. Peltosen laatimassa muodossa. Ja näitä on esillä ja näihin voi tutustua myös täällä emäntäkoulun näyttelyssä. Täällä on kuvassa Lemmikki Heikki, eli meidän emäntäkoulun ensimmäinen rehtori 1937-1943, jonka jälkeen sitten tuli Kaisa-Leena Jyske ja hänestä onkin sitten paljon tarinoita. Ja hän oli aina vuoteen 1978 saakka täällä rehtorina. Kaisa-Leenan jälkeen tuli sitten Maija Kuvanto ja hän oli sitten vuoteen 1989 saakka täällä rehtorina. Ja tässä olivat nämä kaikki Keski-Pohjanmaan emäntäkoulun rehtorit. Oppilaitahan tänne aina otettiin noin 100. Tämä oli sisäoppilaitos, eli he asuivat täällä ympäri vuoden. Pääsivät joskus viikonloppuisin totta kai koteihinsa, mutta aina oli jollain vuoro, joko karjanhoitoa, lastenhoitoa. Saattoi mennä pitkiäkin aikoja, jotenkin tytöt pääsi kotona käymään. Mutta täällä he asuivat tässä talossa ja heitä saattoi olla 4 ja jopa 6kin samassa huoneessa. Nämä tekstiilit löytyi tuolta varastosta. Ne oli erittäin hyvin pakattu valkoisen pahvilaatikkoon ja uskomatonta, että kuinka kymmeniä vuosia ne oli säilynyt siellä. Esimerkkinä voidaan ajatella tämä, jossa on kirjonta KPK. Eli tämähän oli vuonna 1938-1940 Keski-Pohjanmaan kotitalouskoulu. Eli nämä on siltä ajalta. Ja sitten nämä upeat sängynpeitteet. Näitä löytyi suuri laatikollinen. Siinä oli kyllä monenlaista saulisahajauhoa ja kaiken näköistä. Mutta kaikki saatiin puhistettua ja nyt ne on tuolla kaapissa. Ja nämä on samoja, mitä on ollut silloin näissä tyttöjen huoneissa ihan alun perin näissä sängyissä. Että tässä on lähinnä ne vanhimmat. Täällä on hienoja tekstiilejä sitten tuolla kaapissakin. Näissä on tämä kirjonta KP. Eli nämä on sitten Keski-Pohjanmaan emäntäkoulun. Eli tämäkin on ihan niin kuin täällä kudottu kangas ja fransut solmittu. Ja tätä kangasta löytyy myös tuolta ullakolta. Tämä on täällä kudottu ja tästähän myös on tuolla keittiössä nuo verhot. Ajatellaan, että ne kestää niin kuin kymmeniä vuosia eikä tule mitään vauriota näissä ei ole. Näitä ei ole edes pesty eikä silitetty, vaan nämä on ihan sieltä laatikosta otettu, että kuka onkin ne säilönyt ja pakannut, niin on kyllä ymmärtänyt mitä se tarkoittaa. Ja ollaan todella kiitollisia siitä, että nämä on säilytetty asianmukaisesti. Kun me laitettiin tätä emäntäkoulun näyttelyä, niin tilaa keittiöksi löytyi tästä vierestä. Tämä on entinen tyttöjen huone. Ja tänne löydettiin sitten ihan alakerrasta pannuhuoneen vierestä aivan alkuperäiset keittiökaapit vuodelta 1940 plus viilikaappi. Ja tähän tulikin sitten luontevasti tämmöinen kiva keittiö. Me löydettiin sitten ullakolta tämmöinen pienoismalli. Tätä käytettiin opetustarkoituksessa. Tytöille opetettiin, että miten se putsataan hella ja kuinka sitä käytetään. Eli näin minä ainakin olen kuullut, että sitä varten tämä on ollut, että osattiin puhdistaa hella oikein. Täällä on ihan kaikki luukut ja kaikki uunit, hanat, kaikki. Ja tätä pienoismallia kuvaava ihan oikea hella on myös tässä talossa ollut.
Sota-aikana täällä emäntäkoululla tehtiin leipää rintamalle ja täällähän sitten uunit oli päällä yötä päivää. Se oli tämmöistä kanttista leipää, mitä täällä tehtiin. Tämä on justiin sillä samalla reseptillä tehty tämä leipä. Täällä oli sellainen muotti, millä tehtiin näitä leipiä ja niitä tehtiin tosiaan 300 kiloa vuorokaudessa. Ja uunit ja korsteenit oli kuumana ja täällä syttyi sitten tulipalo. Onneksi täällä oli maamiesseuran kokous, joihin saivat sitten sammutettua tulipalon, että se jäi sitten ainoaksi tulipaloksi. Ja sota-aika myös toi tullessaan sen, että tähän tilaan, missä nyt ollaan, tuotiin lapsia sodan jaloista, inkeriläislapsia aina 5 kerrallaan. Ja vuonna 1956 tähän perustettiin sitten lastenkoti. Ja 1963 tuonne pihalle rakennettiin uusi lisärakennus ja lastenkoti siirtyi sinne. Se lähti sieltä sota-ajan tarpeesta. Eli kodinhoidon opetukseen kuului täällä emäntäkoululla tietenkin tämä lastenhoidon opetus. Tänne tuotiin lapsia suoraan laitokselta tai jos oli joku huonot kotiolot ynnä muuta. Ja tuotiin ihan pieninä vauvoina tänne. Tästä on täällä tämä yksi sänky. Näitä oli pitkä rivi täällä talossa ja vauvat nukkuivat sitten näissä sängyissä. Sitten meillä on täällä kertomassa siitä lastenkotiajasta nämä aivan oikeat vaatteet, eli nämä on 60-70-luvun lasten vaatteita, että ne on ollut heillä sitten päällä näillä lapsilla. Lapsethan saattavat olla ihan useamman vuoden ihan vauvasta lähtien, kunnes heidät sitten adoptoitiin koteihin. Opiskelijat olivat nuoria, 16-vuotiaitakin, niin oli aikamoinen kokemus saada käsivarsille ihan vastasyntynyt ja he sitten opettelivat hoitamaan niitä lastenhoitajan johdolla. Emäntäkoulun nimi muuttui 1988 kotitalousoppilaitokseksi. Yksityinen kotitalousoppilaitos päättyi 1995. Sitten vuonna 2007 päättyi opetustoiminta tässä rakennuksessa ja näillä esineistöillä, mitä täältä talosta löytyi, niin ollaan koottu tämmöinen näyttely, joka kertoo sitten siitä ajasta. Ja tietääksemme tämä on ainoa Suomessa oleva emäntäkoulunäyttely. Haluttiin tänne näyttelyyn myös kertoa siitä 70-luvun emäntäkoululaisten elämästä. Löydettiin tänne pikkuhuone tästä näin ja tehtiin siihen sitten tämmöinen oma maailmansa, minkälainen on 70-luvulla tyttöjen työpöytä. Puhelimineen kaikkinen. Näinhän me soiteltiin silloin.